Hei vaan. Tämä on nyt kolmas kansio tullut tässä vähän ajan sisään. Ja tässä on kuoret tehty lahjapussista. Löysin kirjakaupasta tällaisia vanhan aikaisia lahjapusseja ja ostin niitä useamman sitten. Ja tähän on laitettu tällaista mutkanauhaa. Ja sitten on laitettu nuo mansetista otetut kukkaset koristeeksi, niin semmoiset napit. Ja tässä on nyt laitettu sitten tämä organsanauha on siitä, missä on ollut tässä lahjapussissa ne kantokahvat. Samaten täällä takasivussa, niin tässä on ollut ne kantokahvat, niin en halunnutkaan niitä laittaa piiloon, vaan jätin ne siihen ja laitoin tämmöisen organsanauhan koristeeksi. Sitten tässä on takaa tähän laitettu vielä tämmöinen kangasnauha. Ja nämä on itse asiassa ne, mitkä on ollut tässä. Ja otin talteen ja ajattelin, että totta kai ne käytetään hyväksi. Hyväksi saadaan sitten väritykseltään sopivat siihen. Ja ensimmäinen sivu. Tämä on tehty nyt niin, että on leikitelty papereilla ja liimailtu papereita eri muotoon ja eri lailla. Eli tähän ei ole hirveästi mitään koristeita käytetty, vaan tämä paperista on niin kuin tehty samalla koristeet. Ja samalla näissä on myös nämä täkit. Ja tämä ensimmäinen sivu on sellainen, että tässä on täki. Ja nämä on sitten liimattu, nämä kaikki pienet kuvat, paperikuvat tähän täkitaskuun. Ja sitten näistä myös löytyy täältä aina kaksipuolinen isompi täki. Ja tää on tehty paperipusseista. Ja täällä sivulla on taas tehty tämmönen isompi tasku. Isompi tasku. Täällä on pari täkiä. Ja tähän on liimattu taas näitä kuvia. Ja tää on tää paperi itsessäänkin ollut aika kuviollinen, sanotaan näin. Sitten tähän on tehty tasku. Tässä on tämmönen iso täki. Ja tähän ei ole mitään koristeita laitettu. Tuossa on tommonen, mihin voi kirjoittaa. Ja samaten täällä puolella on vaan laitettu sitten pari täkiä tähän taskuun. Tässä on vaan koristeena näitä papereita. Tähän on tehty nyt sitten täki, tasku. Ja tähän ylös on sitten tehty toinen tasku. Ja tästä löytyy täki. Tämä oli niin mielenkiintoinen tämä paperi, että vähän aikaa piti miettiä, että minkälaisen me lähden tästä tekemään. Sitten tässä sivulla on tehty tällainen
bannerityylinen tasku. Jotakin. Ja tähän on tehty taas tämmönen tasku. Ja tässä on tosiaan tehty lintuja tuosta paperista leikattu. Ja nämä kaikki näin tästä paperista ja se vaan niinku liimailtu niitä. Ja eri paperissa on nämä kaikki täkit. Ja niin kuin näkee, niin tämä on paperipussista tehty. Täällä on tehty taas tasku. Ja tämä isompi täki. Ja sitten on tämmöinen pieni. Ja tähän on tosiaan niin liimattu paperi tuohon koristeet. Tähän on tehty tämmöinen täki. Tasku. Ja tässä on taas isompi täki. Ja tuossa on viimettä vaan tuommoinen, mikä se on nyt tois, paperilaatta, mihin voisi kirjoittaa. Tää on koottu niin, että tähän on tehty useampi täkitasku. Tämä on tosiaan tämä paperi on kyllä aika erikoista. Ja sitten täällä on isompi tämä täki. Ja täältä löytyy tasku. Ja täällä on tehty taas tasku, johon on tehty täki. Tähän. Täällä on useampi näitä täkejä. Ja tähän on laitettu sitten tähän taas taskuun iso täki. Ja tosiaan tää on niin sen olon, että tää ei niinku mitään enää koristeita kaipaa. Täällä on itsessään tässä paperissa on tällaisia, niinku tuossakin tuossa paperissa, niin tää ruusu on tosi kaunis. Tähän on tehty tämmönen tasku. Taas kolme täkiä ja tähän on tehty tämmönen pikku tasku. Ja taas tässä on hauska tämmönen juuttikangas paperi. Täällä on hyvä koriste. Tässä leikkasin paperista näin kirkon rakennuksen sisäänkäynti. Ja tässä on täki. Tämäkin on tässä ihan koristeena. Taas tämä taskussa. Tämä on ihan erilainen tämä näistä tämä paperi, mutta se kun on koko tämän albumin läpi menee, niin siinä ei ole sillai niin se ei pistä silmää. Taas on jotakin. Tähän ei vielä tällaisen taskun, että sinne voi laittaa kanssa. Tässä jäi tästä lahjapussista tätä paperia sen verran, että siinä sattui vielä olemaan toi perhonen, niin tietenkin halusin sen käyttää. Ja rinsin siihen sitten taskun. Ja takakansi on tässä. Tämä nyt on hyvinkin persoonallinen, mutta
tykkään näistä papereista ja siitä, että onnistuin ne omasta mielestäni aika kivasti laittamaan tähän, että kokonaisuus oli ihan hyvä. Kiitos katsomisesta. Hei!